Talotaikurit, joka on huolehtinut tästä talosta jo vuosia, on irtisanottu ja mä oon joutunut valehtelemaan poliisille. En olisi uskonut, että Esan, Kimmo ja Sebastianin rötökset rikkoo meidän välit. Ei ainoastaan meidän. Karin ja Elinankin elämä on pilalla ja Onnin ja Oonankin. Kuinka niin? Kun sana tästä sotkusta kiirii joka puolelle, niin kaikki asiakkaat irtisanoo sopimuksensa talotaikureiden kanssa irti ja sitten firma menee nurin ja siinä menee lasten perinnöt ja kaikki. Mun olisi pitänyt uskoa Karia, kun se aikanaan sanoi, että Sebastianin palkkaamisesta ei mitään hyvää seuraa. Nytkö tää kaikki onkin mun poikani syy? Sun ja Sebastianin? Tehän mun elämäni rikokset toitte. Sä suorastaan pakotit mut ottamaan Sebastian töihin, kun se oli vankilan reissun jälkeen niin ressukkaa. Ja sitten sä panostit mut ottamaan sen vielä yhtiökumppaniksi. Ja koko ajan se suunnitteli rikoksia. Mä oon elättänyt käärmettä povellani. Enkä ookaan kuin kahta, sinua ja sun poikas. Mulla alkaa iltavuoro Amandassa. Mä taidan jäädä sinne yöksi. Sen kun jäät! Sen kun jäät, Jumala. Jaha. Tulitte sitten irtisanomaan mut omasta kodistanikin? No ei tietenkään. Kaikkien asukkaiden puolesta niin me halutaan pyytää anteeksi sitä eripuraa talon ja huoltoyhtiön välillä. Äiti kertoi, mitä siellä taloyhtiön kokouksessa tapahtuu. Toivottavasti tämä ei vaikuta sun ja meidän muiden väleihin. Niin, naapureita ja ystäviähän tässä ollaan. Anteeksi. Jenni ja Ismo on mun ainoat ystävät. Siinä äänestyksessä oli kyse talotaikureista, ei sinusta. Älä ota sitä henkilökohtaisesti. Henkilökohtaisesti? No henkilökohtaisesti herännyt kukonlaulu aikaa hiekottaa pihaa, ettei vaan asukkaat liukastu ja taita niskaansa. Niin, tiedetään. Kiitos siitä. Henkilökohtaisesti. Mä oon luutunut ja kuurannut täällä talossa joka paikka ja avannut kaikki viemärit. Me kaikki arvostetaan sun panosta. Henkilökohtaisesti mä oon herännyt keskellä yötä avaamaan ovea neidille ja hänen sisarelleen, kun on baarireissulla unohtaneet avaimet kotiin. Mutta nyt tähän tuli muutos. Nyt saatte pärjätä ihan omillaan.